Serry, kato. Heitä uusi. Serry, Serry, kato. Serry, tänne. Haju mennä sentään samaa rataa. Sani, tule. Sani, tänne näin. Tule. Hyvä. Sinne niin, hyvä. Mene vaan. Sani, kato. Sani. Sani. Ui. Mene vaan. Mene kattoo. Mikä siellä on? Kato Sani. Ken. Kato. Kato. No niin. Hyvä. Hyvä Sani. Tänne näin. Mene. Hyvä. Hyvä. Mene vaan.